Timo Helman, sä et ole kauheasti ollut politiikassa vielä luottamustehtävissä, mutta haluat europarlamenttiin. Kyllä. Miksi? Miksi siinä, kun täällä sitten useampia provinsseja sisällä? Suomi ei ole provinssi, vaan tämänhetkiset aluehallintokeskukset on niin sanottuja provinsseja. Eli ikään kuin maakunnille lisää valtaa eri puolilla Eurooppaa. Kyllä. Ja kansanäänestyksen lisää. Mikäli maakuntien sukka niin haluaa.